Hei, moikka Ville. Kiitos kun pääsit meidän Uratakomon haastikseen. Käydään vähän läpi sun tämän hetken tilannetta ja bisnestä, mitä sä oot lähtenyt sinne tekemään meidän kanssa. Niin kerro ihan alkuun, kuka sä oot, mikä sun business on, mikä kohderyhmä, mitä sä lähdit tekemään? Joo, mä oon siis journalisti, tehnyt journalistista uraa tuossa kohta 30 vuotta ja nykyisin päätoimittajana toimin tässä Pirkanmaalla, mutta joo, mulla oli semmoinen hähmäinen kuva omasta tai tuommoisesta bisneksestä, sivubisneksestä ja sitten kun lähdin teidän kelkkaan, niin sitten se lyhyesti kerrottuna siis autan yrityksiä leikkaa maksetun mainonnan kustannuksia oikeanlaisella viestinnällä. Eli saavutetaan yritykselle ansaittua medianäkyvyyttä viemällä yritys läpi semmoisen viestintäprosessin läpi ja sitten millä autetaan sitten, että uutiskynnykset ylittyy. Aivan huikea. Ja tästä ei nyt ole, olisiko pari kuukautta, kun sitäkään starttasit meidän kanssa. Nyt on jo eka asiakas siellä. Minkälaista, jos kuvailet, minkälaista sun elämä oli tai se sun business ennen kuin sä liityit meidän bootcampiin? No siis ei ihan palkkatöissä, mutta mulla on ollut vuosia semmoinen sumuinen idea, että miten voisin auttaa yrityksiä viestimään paremmin, koska on tässä omassa työssäni siitä törmännyt siihen asiaan aika paljon. Mutta ideoita siis oli, mutta niiden kirkastaminen yhdeksi oikeaksi tuotteeksi oli omin avuin aika vaikeaa, niin sen takia. No niin, ja siitä sitten starttasi. Mikä oli sulle semmoinen niin kuin hetki, että sä tajusit, että sä tarvit jotain muutosta nyt tähän hommaan, tai minkä takia sä ylipäätään päätit lähteä mukaan? No se oli pyörinyt pitkään mielessä toi ajatus niin kuin jostain sivubisneksestä voisi tehdä jotain muutakin tässä oman työn ohella, niin mutta sitten mä näin Uratakomon somessa teidän kutsun ja päätin sitten osallistua siihen ja siitä se sitten lähti. Siitä se lähti. Mä muistan, että sä olit aika suoraviivainen, sä olit hyvin jo päättänyt, että tämä homma on nyt oikea juttu, siinä ei tarvinnut, kun se osuu kohdalle, niin silloin ei tarvitse myyjänkään myydä yhtään mitään. Niin se on just näin. Epäröit sä sijoittaa bootcampia aluksi? Mitä sä ajattelit silloin? No kyllähän se hinta tietysti aina mietityttää, mutta koska se on sitten aina jostain muusta pois, mutta toisaalta ajattelin, että se on sijoitus muuhun itteeni, että ja jos ei muuta, niin ainakin oppia tulee tosi paljon. Se oli aika helppo päätös sitten lopulta. Hyvä, tosi hyvä. Näin se menee. Ja mitä oivalluksia sä teit ihan ekana, kun sä aloitit meillä? Oliko siellä jotain suuria? No se niin kuin hihat laitettiin niin sanotusti heilumaan ihan tosissaan heti bootcampin alusta lähtien. Heti tuli semmoinen tunne, että tässä nyt oikeasti tapahtuu jotain ja tehdään asioita mun hyväksi. Vaikka toki se vastuu tietysti on itsellä, mutta kun tekee tehtävät ja kuuntelee valmentajan ohjeita, niin aika nopeasti etenee kyllä. Tosi hyvä. Miten sä kuvailisit, että me autettiin sua kirkastaa sitä palvelun ideaa tai sulla oli jotain pohjaa siellä jo, mutta niin rakentaa. Joo, no se oli tosiaan kirkastamista, että mulla oli joitakin visioita, mutta kyllä se mun visiot muuttui aika paljon siinä ja jo alussa sitten valmentajalta tuli semmoinen vaihtoehto, jota en ollut niin kuin itse osannut ajatella. Se oli semmoinen no-braineri sitten itselle, että näinhän se toimii. Hyvä, just näin. Toi olisi ollut mun seuraava kysymys, että oliko sun sellainen, mikä oli sun ensimmäinen läpimurto, kun sä tunsit, että tämä oikeasti toimii, niin se saattoi olla toi kohta. Joo, vai oli? Kyllä se varmaan niin oli, että nyt mä niin kuin itsekin tajusin, että okei, hei, nyt tässä on nyt jotain. Yes, just näin. Miltä se hetki tuntui, kun sä sait ekan maksavan asiakkaan? No olihan se nyt aika siistiä kätellä toimitusjohtajan kanssa paikan päällä. Että siinä oli toimitusjohtaja ja markkinoinnista vastaava henkilö siitä yrityksestä ja mietti siinä sen myyntiesittelyn jälkeen 2-3 minuuttia ja sitten vaan totesi, että tehdään diili. Aivan on se nyt ihan mukava fiilis. No todellakin, se osui niin kuin just eikä melkein kohilleen sinne. Niin. Oliko sulla jotain pelkoja, pelottiko sua alussa startata sitä omaa juttua ja miten sä pääsit siitä yli? No ei se oikeastaan muu, mutta myynti pelottaa. Mä oon journalisti enkä myyjä. Se on
vaikka on tehnyt tuhansia haastatteluita ja puhelinkeskusteluita ja muuta, mutta se on ihan eri asia kuin myydä jotakin, että se on esimerkiksi Joo. live-tapaaminen sitten sen puhelun jälkeen ei pelottanut läheskään niin paljon, tai se meni ihan, siinä oli oma luottamus itseään, mutta se puhelinmyynti Se on pahin. Joo. Niin. Näin. Miten, onko nyt tavallaan helpompi myös jatkaa sit, kun ne ekat on sieltä klousattu, niin nyt on sellainen turvallisempi fiilis vai onko hyvä? Just näin. Joo, ehdottomasti, kun on niin huomannut, että se on tuottanut tulosta, että, on niin kuin, että se ajattelutapakin on jo vähän muuttunut, että ei se puhelimessa ei niin kuin, tai mä en ajattele sitä enää niin kuin myyntinä, vaan se on vähän niin kuin auttamista tai sen yrityksen kuuntelemista. Että. Hyvä, nimenomaan. Oliko sulla joku sellainen ajattelutapa tai uskomus, jonka sä jouduit muuttaa päästäksesi noihin tuloksiin? Liittyykö se just siihen myyntiin vai oliko Joo, kyllä se niin kuin, että se ei välttämättä, vaikka se puhutaan myyntinä, niin sitä ei ehkä kannata ottaa sillä, että mä oon myymässä jotain, vaan se on niin kuin keskustelua sen asiakasyrityksen kanssa, että miten heitä voi auttaa. Just tämä. Hyvä. Mikä oli sellainen hetki, mikä vahvisti sulla omaa uskoa itseäsi niin yrittäjänä? Säkin starttasit yrittäjänä tuossa, eikö näin ollut? No joo, tai mä olen aikoinaan 2000-luvun alussa ollut 5 vuotta freelancerina ja suunnilleen tiesin minkälaista on olla yrittäjänä, mutta en kuitenkaan ole ikinä kokenut itseäni yrittäjänä, koska on pääosin ollut aina palkkatöissä. Joo. Mutta se on, kyllä se niin kuin kaikilta onnistuu. Hyvä, näinhän se on. Miten sä vertaisit, miltä sun business näyttää nyt verrattuna siihen, mistä sä lähdit pari kuukautta sitten? No eihän mulla ollut pari kuukautta sitten mitään bisnestä. No niin, hyvä. Että nyt on jonkinlainen sivubisnes tosiaan. Jatkan kyllä palkkatöissä, mutta teen tätä sitten omalla ajalla ja niin, ettei synny eturistiriitoja työnantajan kanssa, niin tämä toimii hyvin. Tosi hyvä, juuri näin. Ja tämä on monesti just mitä ihmiset miettiikin, että onko, kun ollaan siellä palkkatyössä, ettei sitten tule mitään semmoista niin kuin sanomista siellä, ja jos haluaa varsinkin pitää sen palkkatyön myös siinä, niin ehdottomasti onnistuu. Joo, se on ihan, ja se on, luulen, että joka paikassa se on ihan sovittavissa. Nimenomaan, on. Mikä on ollut sellainen suurin muutos sussa itsessäsi, ei pelkästään bisneksessä, vaan ihmisenä tämän prosessin aikana? Ehkä se, että näin yli 50-vuotiaana sitä voi vielä tehdä itselleen asioita, joihin uskoo tai luottaa, että tämmöistäkin voi tapahtua. Just tämä. Hyvä. Koskaan ei ole liian myöhäistä. Mikä, jos tuolla joku tällä hetkellä nyt miettii ja funtsii sitä, että kannattaako tuohon valmennukseen nyt sijoittaa, niin mitä sanoisit hänelle? No jos on yhtään ajatellut, että osaa edes jotakin asiaa aika hyvin, niin se voi olla siis pienikin juttu, niin ehdottomasti kannattaa se kortti katsoa. Että ei siinä ainakaan menetä mitään, jos nyt muutaman euron, mutta ei se enkä mä usko, että se, niin kuin eurotkaan siitä katoaa, vaan niitä saattaa tulla lisää. Kyllä, hyvä, just näin. Minkä takia sä koet, että tämä toimi sulle justiin bootcamp sellaisenaan? Mä motivoidun kyllä helposti, kun on vain joku, joka osaa vetää oikeasta naruista ja sanoa ne oikeat asiat, että valmentajat selvästi tiesi, mitä ne teki, tai Kirsikka mulla tuossa nyt on ollut, niin on toiminut kyllä yhteistyö tosi hyvin. Että. Ihan loistava homma. Just näin, ja sitten kun saa semmoisen niin prosessin, että nyt edetään tällä tyylillä, niin sittenhän sä vähän hyppäät kuin liikkuva juna. Joo, sitten se on aika semmoista suoraa linjaa sitten mennään. On. Mitä sä sanoisit nyt sellaiselle ihmiselle, joka tuolla miettii, että no mutta kun mun tilanne on erilainen? No mä veikkaan, että ihan jokainen ajattelee tuolla tavalla, niin että kyllä mäkin mietin sitä, onko tämä nyt oikeasti mun juttu, mutta kyllä silti löytyi ihan uusia ajattelukulmia, kun vaan osallistuu. Just näin. Mitä sä sanoisit itsellesi, jos mennään ajassa taaksepäin siihen parin kuukauden takaiseen aikaan, niin kun se vielä ehkä vähän epäröit, niin mitä sä sanoisit itsellesi nyt? Joo, kyllä mä muistan, että mä vielä siinä päivällä, kun se oli se teidän esittely, niin mä mietin, että jaksanko mä nyt tuohon, että onkohan tuosta nyt mitään, onneksi osallistuin, että
kuitenkin tulin kuuntelemaan ja siitä se sitten lähti, että kyllä niin kuin, ei muuta kuin tulta päin. Ei siinä ainakaan menetä nyt mitään, kun käy kuuntelemassa ja muuta. Ihan juuri näin. Ja onko nyt kun ihminen katsoo tuolla ja miettii, että hei, mistä Villeen saa yhteyden tai mistä sun sivut löytyy tai onko sulla linkkaria tai IG:tä tai mitä ikinä, niin me linkataan tuohon alle sun tiedot, niin kerro, mistä teikäläinen löytyy, jos siellä olisi sulle myös potentiaalinen asiakas katsomassa, että kuka on Ville? Joo, no linkkarista varmaan parhaiten Ville Mäkinen. Hyvä. Löytyy sieltä päätoimittajani. Todellakin sieltä sitten. Hei, kiitos ihan älyttömästi, että pääsit meidän haastikseen. Onnea kaikkiin tuleviinkin kauppoihin ja oman bisneksen eteenpäin viemiseen. Kiitos. Joo, eiköhän se tästä kiihdy. Todellakin lähtee. No niin. Moi. Moi.